Tällä kertaa oli työn alla tuommoinen pieni paneeli, mikä oli vähän väliaikainen, niin siihen sitten vähän fiksumman näköisen. Ja tulee tuo maasähkö ja siinä on yksi semmoinen katkaisija, millä mä ohjaan tätä lämmityslaitetta diesellämppäriin. Ja nyt samalla sitten tuli tehtyä myös tuo vesipiste siihen. Eli tuosta valkoisesta hässäkästä, niin siitä syötetään vesi sisään. Nyt menee tuohon raikas vesisäiliin. Ja sitten oli vähän johtohommia. Noin äärivalot aika huonossa hapessa. Ne oli sulanut ja vaikka mitä. Niin siihen uudet piuhat ja uutta valoa, mutta ne nyt ei ole ihan vielä paikalla. Sitten tuli tuommoinen kinkkumittarikin laitettu. Se on ihan hauska. Tuo on siis lämpärin lämpöä katsotaan. Sitten tuli käytyy tuommoisella keppo. Pienpanimolla. Oli aika hauska. En juo, mutta hauska oli käydä. Sitten tuli takalaita nostimeen tehtyä tämmönen vanha kunnon langallinen kaukosäädin. Siihen oli paikkakin tuohon sisäpuolella niin tuommoiselle säätimelle, mutta se on varmaan joskus rikki ja hävinnyt ja sillä selvä ja siinä on enää reikä jäljellä. Jollainhan se reikäkin täytyy sitten peittää, niin piirtelin vähän 3D-tulostimella. Tulostin siihen sitten semmoisen kivan peitelevyn, mihin sen sitten myös saa niin asetettua tuon kaukkarin. Semmoinen ihan kiva. Siisti hässäkkä. Takalaita nostinta nyt jonkun verran tarvii tuot sisäkauttakin käynnistellä tai siis ohjailla. Niin. Tässä on itse asiassa vielä langatonkin järjestelmä, mutta en tiedä mitä sille tapahtuu, kun se on ihan ikivanha, niin en mä sitä hirveästi alkanut edes sorvaamaan, ajattelin, niin tehdään sitten tämmöinen kaukosäädi. Eletään sillä. Uskoisin, niin ne tullaan ihan näppärästi toimeen tuollakin. Saahan sitä sitten aina ohjautua sieltä ulkopuoleltakin. Jos tulee matkustustilasta tuolta ja matkustustila on hassusti sanoa. Nukkumatiloista, oleskelutiloista, kun tulee sisäkautta, niin tietysti se on helpompaa, kun sen saa sisältäkin ohjattua, ettei tarvitse kömpiä ulkokautta availemaan takalaitaa, kun sitten takalaidastahan tulee meidän terassi. Eli sillä saa nyt sitten 2 metriä lisää takaterassille tilaa. Ja sitten tuli noita kaikennäköisiä muitakin tuosta värkkejä katsottua, niin tuo on semmoinen takailmajousituksen säätöpulikka, eli saa korkeutta sillä säädettyä, ja senkin toi teline oli paskana, niin ei mitään, kun sillekin täytyy tulostella lokero tuohon. Ja sitten siellä on tuo vinssin kaukosäädin, niin sekin pitää siellä